No niin, morjesta taas. 4. Word-tehtävän parissa. Tällä kertaa olisi tarkoituksena tehdä tämä asiakasluettelo. Ja ennen sitä me muutetaan näitä sarkaimia. Eli täältä kappaleen vierestä aukeaa tämä, mistä mennään sarkaimiin. Sitten asetetaan ensimmäinen 4 senttimetrin kohdalle vasemmalta ja aseta. Mulla muuttuu noin vähän eri muotoon, koska mun tietokone on englanniksi, mutta se ei pitäisi haittaa mitään, sama asia. Sitten toinen 10 senttimetrin kohdalle sekin vasemmalta ja aseta. Ja sitten vaan OK. Tää siis tarkoittaa, että näin. No niin, sitten otan täytteleen näitä. Asiakasnumero, nimi ja asuinpaikkakunta. Noin. Mä leikkaan nyt siihen asti, kunnes mä saan kirjoitettua ton taulukon, niin palaillaan sitten. No niin, nyt mä sain kirjoitettua nämä loputkin nimet ja asiakasnumerot ja asuinpaikkakunnat tänne. Sitten ei ole enää muuta kuin, että lihavoidaan nämä otsikot. Täältä näin, siitä valitaan ja tuosta, tai sitten Ctrl B. Ja sitten ei muuta kuin tallentamaan.